Mikko. Stormi. Stormi on vielä cooldown liikkua poispäin. Seurataan sitä tähteä. No älä mene sit näin kauas, että myydän hiilaa tuot miikkaan, kun se menee sinne suuhun. Mie nyt tänne tosta kakasta, missä mä seistin. Tästä on pakko juosta vaan lähemmä. Ei siinä auta mun. Ei sit heti lustii vielä, siinä kestää hetki, et sä tulla. Venatkaa hetki. Noni. Go. USMD, Mikkers. Pilari. Mä tähden päälle taas. Tarviiks jompakumpa healeri innervoite? Me voin heittää 10 sekan päästä. Ei tarvi vielä. Ei oikeesti. Ja tähtä. Joo, sorry. Paukku. Pillar. Heikoin. Fokus vaan loppuun. Tapetaan tää nyt. Salvaa Raakkelille, jos pystyy. Ei silti me taida olla väli. Okei. Okay. Liis vois ottaa innervata, jos joutaa. Ja tuli. Pillari. Elakivi. Pois savust kaikki.
Ei vittu, et tuli pahaa. Ja joka väistää matoa sitten ite kattoo, että jos... Älkää ottako matoa. Nyt vaan matoa, varo. Nyt. Tähte. Yks mato. Seurkkaa tähte. Minus on yks mato. Nyt mä menin tähden päälle, tähden syks. Päälle. Nyt tapetaan boss. Heti kun on toi. Edeihin silti, Prio. Raakkel. Jep. Hei. Niin varat. Se meni ihan paskaks. Siis meidän piti vaihtaa toiselle puolelle samaan aikaan, kun ne tuli päälle, kun se oli just tullut ne edelliset. Jatketaan normaaliksi loppuun asti. Tuolla on vielä yksi tappakaas ennen kuin tepsaatte bossia. Munkki nosta, hyvä. Hei. Tankki hiileri. Hyvä. Joku ottaa tankin nyt hiilaksi. Liis hiila. Rakkela aivan uuma. Rakkel dead. Koittakaa jaksaa siihen. Mä autan mad. Joo, Kre autossa niin. Savut varoka. Arokaa puolta. Pitäkää vaan mikkeri yhä häti tänne. Alas. Ja. Marot alas. Marot alas sikanopea. Niin. Nyt niin marot alas vaan. Marot alas ihan sikanopea. Mitä on tässä? Kaikki matoihin, melekin matoihin. Joo mä oon. En mä... Kaikki boss. Ihan kaikki lämmä bossi. Unohtakaa madot. Lopuksi yksi matto hengissä. Kaikki lämmä bossi. Kaikki lämmä bossi. Hyvä. Liisa on missä. Tää kuolee tää boss. Laffo, nuke. Nice. Hyvä. Yes. GG. Aika helppo. Oh, sieltä se tuli. Päätki. No sori Baba tihkustella. Passatka kaikki vaan suoraan. No sori. No ihan vitun sama. Kukaan ei koske. Kukaan muu tuskin.